No niin, ja tervepä terve, arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla, ja tänään jatketaan jälleen kerran Mass Effect Andromedaa. Viime kerralla vedettiin Tempest-kierros ja Nexus-kierros, näinhän se taisi olla joo, ja Nexuksella meni itse asiassa aika paljon pidemmän aikaa, mitä mä ajattelin, kun siellä nyt olikin yllättävän paljon juttuja. Ajalle meidän piti viime kerralla käydä, mutta kun mä rupesin sitten miettimään, että onko siellä nyt oikeasti hirveästi mitään. Niin mä en tiedä käydäänkö me siellä. Mutta mä tuossa pikkasen kattelin tätä journalia ennen kuin mä laitoin rekordit päälle. Ja mä mietin, että meillä tosiaan tätä Priority Opsia täällä tois 2 uutta paikkaa, mihin voitaisiin mennä. Ja sitten myös Hunting the Arkkoni. Mutta mä veikkaisin, että me voitaisiin tänään katsoa täältä Allies and Relationships, koska siis täällä nyt on oikeasti aika paljon kyllä kaikkea mitä me voitaisiin tehdä. Itse asiassa nämä molemmat jutut on itse asiassa näköjään kyllä Aijalla. Joo, ehkä me voitaisiin siellä Aijalla käydä ensin ja sitten vähän miettiä, että mitä me tehtäisiin noista Allies and Relationships alla olevista jutuista. Mutta ihan ensimmäisenä jälleen kerran epätoivoisena Strike Teams. Silveri onnistuu totta kai, mutta mitäs meidän kultataso? Meillä oli muistaakseni 50% vaan tällä kerralla. Niin ja totta. Miten? Ei vaan voi ymmärtää. Ei voi ymmärtää. On niin unlucky. Meillä olisi 105. Paljon uusi maksaa 80. Mä en tiedä, onko tosta uudesta nyt oikeesti silleen niin mitään hyötyä. Me voitais kyllä vaan ottaa joku täältä. Tossa olisi ihan +8 effectiveness. Tuntuu, että sekin voisi olla jo itessä aika huke, ettei ota näitä ihan perusta. Me voitais otetaan se, koska musta tuntuu, että se voi olla oikeesti aika jeba. Aika jeba. No ei se auta, laitetaan uutta tulille taas ensi kertaa varten. Tuttu juttu show. Ja katsotaan paljon me nyt saadaan tänne prossia. 58%, joo, eli se on se +8, mikä siellä nyt näkyy meille blussana. Joten mulla on niin täysluotto siihen, että me saadaan ensi kerran. Sniper Rifle, Vanquisher 4, ja eikös meillä siis on nykyinen pyssy Vanquisheri? Vai muistanko nyt aivan väärin? Leveleitä olisi myös laitettavana. Kyllä, siis sehän on sama, mikä meillä on jo. No eipä siitäkään nyt sit ollut hyötyä, vaikka se sniperi sieltä tulikin. Joo, okei. Mutta joo, mennään sinne Aijalle nyt ensimmäisenä, kun siellä on näköjään noita juttuja hoidettavana, vaikka kun sitä meni niinku, kun mä kattelin täältä näitä, niin mä katsoin täältä, niin tää nyt ei ollut kuin pari, ja tääkään nyt ei itse asiassa oo Aijalla, ja tätäkään nyt itse asiassa ei voi edistää, mutta siellä tosiaan noita Liamilla ja BB:llä ainakin juteltavaa siellä, niin mennään senkin puolesta sinne. Mut joo, tää on taas tosi paha silleen, kun tässä on oikeesti niin paljon tätä tehtävää. Ihan vaikka noita täskejä nyt ei sinällään lähtis tekemään. Niin just tavallaan no ihan niinku pääjuoni jutut, sit just kaikki noi skuodilaisten jutut. Ja sit vielä tosiaan näiden planeettojen omat jutut. Et siinä on aika iso soppa kyllä. Ja just tavallaan, että missä järjestyksessä tekee mitäkin ja näin päin pois. Että siinä on kyllä paljon mietittävää, joo. No tässä itse asiassa näkyy näköjään nää kaikkea. Se on Liamilla, BB:llä ja Jaalilla itse asiassa myös. Sekä Movie Night näköjään. Ja joku täski. Niiden omien aijatehtävien lisäksi. Okei. Se olisi tavallaan ihan kiva, että jos näkyisi, saisi näkyviä tämän planeettakohtaiset tehtävät jotenkin tuolla journalissa. Mutta ne on tietysti, kun ne on eri juttujen alla, niin ei se toimi. Tätä ei muuten vissiin pysty ikinä skippaamaan, tätä laskeutumisanimaatiota.
Oli jotenkin ihan superkovalla omat volyymit. Kuule mitä? Joo, piti laittaa parvekkeenkin jo ovi kiinni, kun rupesi sen verran vilu tulemaan. Syksy on täällä. Tää ruveta käyttää villasukkia, tuntuu, että varpaat ihan kohmeessa nyt. Mut joo, täällähän meillä on vaikka mitään. Täällä on myös joku uusi huutomerkki. Mä käyn heti kattoo, että mikä juttu tää. Merikus. Joku turianilainen. Merikus. What brings you to Aya? For survival supplies only Aya has. I'm waiting on clearance to enter the city, but it's taking too long. I understand their caution, but the outposts need these supplies. I have to get them, now. They let me into the city. I can help. I appreciate that. To start, EOS needs a way to produce food to support population growth. They requested quinoa seeds to begin their own crops. There's an agricultural scientist who might sell some. I'll make sure to get those seeds. Volt's power grid is lagging without proper solar input. A solar amplifier would give them a boost. The solar technicians here may have the required parts. I'll see what I can find. Okei, tässäkin Outpost Supplies, joo, että siellä on sekä IOSille että Voidilla. Muualla itse asiassa meillä ei taida olla. Havarlille ei mun mielestä saa Outpostia. Kadaralla meillä ei vielä oo. Ja... Niin. Mikä meillä sen enempää itse asiassa on? Nyt rupes häiritsee. Onko meillä enempää? Ios, Havar, Kadara, Void. Ei. Joo, mikä siellä? Heti joku... Kling, kiling, kiling. Mä tiedän, oliko se. Eli meillä on... No siinä on täskiä, kai senkin nyt voi periaatteessa tässä samalla hoitaa. Director Dan. Reports on... Okei. Mielestäni tästä ei ollut tossa niinku mainintaa. Ja sit tuolla on Liamia ja Moshaeta ja Bibiitä. Joo. No. Sama kai se, että periaatteessa tässä kaikki nää, vaikka tuo täskiäkin vastaan, niin hoitaa näitä samalla. You work on the solar panels. Do you have an amplifier for solar energy? Nothing as big as these, but I have a smaller one on hand. Do you need it? Ostetaan pois kuleksimasta. Se kävi kivuttomasti. Joo. Näyttääkö se siis? Se näyttää tähän. General Goods. Joo, kiitos. Mitä me halutaan täältä? Vai siis saadaanko me täältä nyt niin kun... Mitä me ollaan ostamassa täältä? Angara Meditation Crystal. Mitä tällä tekee? Ei mitään kerro. Kai se on varmaan joku crafting materiaali. Siellä. Joku plantti. Okei. En tiedä ketä varten toi, mutta ostetaan. Ostetaan sekin sitten pois. Ei montaa kreditsiä maksanut. Niin täällä on vissiin tää kerta saa niitä siemeniä. You don't have any quinoa seeds, do you? Yes, I do. Need some? Yes, please. No niin, ne kävi nopeasti ja kivuttomasti. Joo. Täältä taitaa olla Liami. Jep. Good to be back here, ready to hit those scans. What am I looking for? Moran called out supplies that may have useful properties for our tech. Just need to get Sam's eye on them. Take a stroll. Enjoy the market. Nafsen. Mä just mietin, että eikö tää ollut siis nimenomaan day out, kun se puhuu, että hei sun pitää rentoutua ja sit me ruvetaan skännäilemään. Siis mikä tää skänni juttu? Eihän tästä ollut mitään mainintaa, vai oliko? Scan the hostile vendors goods. Kuka on hostile vendor? Mikä juttu tää nyt on? Mä luulen, että meidän pitää rentoutua. Halo? Joo, ei se toi jo tää. The anti day out on eye. He also mentioned getting your eyes on something. Aha. No, joo. No toikin nyt oli vähän ympäripyöräisesti sanottu, että en tiedä, olisiko vaikka mä olisin tiennyt tän, niin olisi ollut vähän ehkä random. Okei. Mut siis ketä meidän muka pitää skannata?
No siis vendorit on täällä. No okei, se näyttää itse joo. Mä mietin, että tossahan noi oli, että kai se varmaan joku niistä. Ne on vähän randomia, että yhtäkkiä vaan käsketään. Joo, me tekee tää. Ei me tästä kyllä puhuttu mitään, mutta... Not today, Nexus. Liam? God damn it. What's going on? Nothing to worry about. Just come grab a table with me. Okei. Meidät spotattiin vissiin. Me ei saatu kans kannattua. Mä en tiedä mitä se käytännössä estettiin, mutta... Toki meidät mentiin suoraan siihen niitten nenä eteen. Pathfinder, you're good here. We'll worry about the data another time. Liam, what's going on? I, figured we should head up somewhere nice and open. You were being cased. Are you getting me in trouble? What was this about? We're not in trouble exactly, but I don't blame them for being angry. I wanted to get data that would help yields at our outposts. Moran told me what to scan, but I called it off. I still owe her, but it's better than pissing off some gouging hardliner. Sorry I didn't clue you in. It's a security thing. Food is security. Was this an attempt to copy their methods? Steal secrets? We're not competing companies. It's about learning to live here. Remember my Tempest freakout? I tried proper channels, got blocked by the Angara and the Nexus. There's only so much Jar can tell us, so I did what we do back in crisis response. Bend the rules. Liam, I deserve better than having this sprung on me mid-market. You're right, of course, you're right. And the Angara are right too. The last people who showed up out of the blue were the Ket, the ultimate users. I don't want us getting lumped in with them, and I really, really don't want to ruin the market. Street food and shooting the shit with you feels normal. About time something did. We may have to stick to ourselves for a while, if that's what both sides seem to want. It isn't. Saw it all the time during crisis deployments. Us versus them turns into food versus no food. We have to figure this shit out, or both sides will hurt. Okei. Tää oli vähän jotenkin... Niin, kyllä se tavallaan liittyy noihin aikaisempiin juttuihin, mutta niin, no joo. Ehkä tää nyt oli vähän tämmönen meidän suhteen development. Tehtiin rajat selväksi, että nyt pitää kertoa asiat suoraan, ei mitään tällaista random juttuja. Täällä on ainakin piibi mun luulakseni, joo. Mutta mikä meistä tää? Ei, mihin mä nyt menin? Mä menin nyt jaalijuttuihin. Okei. You almost died. What's she doing here? No joo, tää on vissiin nyt se Roekar leader. I asked the Moshai to set up a meeting. I don't want us to be enemies. Is this true? Axel, Ryder rescued me from the Ket. She risked her life to... Sloane Kelly saved Kadara. Look how that went. I don't condone what happened on Kadara. But one bad experience doesn't define an entire species. Your kind has a history of treating each other unfairly. Just ask the Krogan. How did you? I've been watching you. You're invaders just like the Ket, except less cautious. What does that mean? You'll know soon enough. Do not trust them, Chauvin. Axel... He didn't used to be like this. He was curious, brilliant. But the Ket, even without exaltation, they change us. Siis mitä me ollaan mukaan tehty, kun se sanoo, että me tiedetään historiasta. Siis niinku joo, onhan meillä on niinku ihmisillä keskenään sotia. Mut siis eihän nyt tavallaan, no joo, ja sit joo, kyllähän Turianilaistenkin kanssa nyt oli pientä mähinää, mutta se nyt oli vaan ihan puhas väärinymmärrys. Kenttää rupeeko kuulostaa hirveet selitteiltä, mutta tavallaan niin kun, ei nyt mun mielestä millään Kroganilaisilla nyt ainakaan pitäisi olla hirveästi mitään beefiä ihmisiä kohtaan, mutta joo. Whoever Axel was, he's dangerous now. Pathfinder, please help him. I don't think he'll let me. I can't let him go. Not yet. Ryder, we just received an emergency recording from EOS. Come to the meeting room when you get back to the Tempest. Okei, get täällä. Ja liittyykö se nyt niinku tähän juttuun? Vissiin. Onks muuten Moshai mitään sanottua? I found a device Ven was using to communicate with the Archon.
I think we can use it to triangulate that Ket flagship's nav point. All you have to do now is board it, steal the Meridian artifact, and escape in one piece. You've been there. Tell me what to expect. I saw very little. Corridors, an interrogation room, my prison cell. The Archon's vessel is a place of pain and death for the Ket's enemies. No one has attempted anything like this before. For all our sakes, you must succeed. Now it's my turn. Evra informed me that the despot of Kadara Port, one of your people, executed Ven Terev. True. Sloane isn't with my people, and she doesn't speak for us. Her actions spoke loud enough. She had no right to kill Ven. What he did was inexcusable, not unforgivable. This isn't what I wanted. Regardless, it's done. I'd like to know more about you. What about me intrigues you? You and my crewmate have a close relationship. Any advice? Hints? He talks in his sleep. Worth it for the look on your face. Jarl is a dear and hopeless former student. He has a good spirit. You're lucky to have him, that's all. Lucky to have me. Niin ei tää vissiin tarkoita, että no kun ei meitä olla missään suhteessa kai vielä. Me tiedän vähän sellainen epäselvä tilanne. Are you originally from Aya, or someplace else? I was born on a research vessel in deep space. My parents were explorers. They never stayed in one place long. My own work has taken me to every world, many times over. They all try to claim me as their own, but if I'm honest, my favorite chair is here. Any ideas on how we stop the Ket for good? The real question is, how do we define victory over them? Complete eradication? Unlikely, costly, and morally dubious. Drive them away? How? What stops them from returning? Peaceful coexistence doesn't seem to be an option. There's much we still don't know. The Ket are not a simple problem. We can't reduce them to a simple solution. Tämä on kyllä ihan totta, että mikä ratkaistaan niin kuin voitoksi keteestä. Koska niin, se voi olla vähän ehkä tappaa joka ikinen ketti. Niin. When the Ket are gone, if we fix all these worlds, what do the Angara want? Depends who you ask. We're individuals. Paran will continue spreading hope and optimism. I don't know what Evra will do without an enemy to fight. Retirement won't suit him. As for me, maybe I'll just fade away. That's what people do when they're no longer needed, right? Räh. Joo. Mitäköhän pätee tää nyt on? Notes regarding exaltation. The question isn't how the Ket genetically modify us, but why? If exaltation is the reproductive process, Ket are a model of inefficiency. If they can transform one life form into something so radically different, then surely the Ket must also be capable of creating clones. Wouldn't that provide more satisfactory results, especially for xenophobic culture? The goal of incorporating useful genetic material from other species into baseline Ket genetic material doesn't fully explain the level of effort they expend. Exaltation is a lengthy and labor-intensive activity, what I witnessed in. It was almost religious. Joo. Tämä on kyllä ihan hyvä pointti, että ei se nyt hirveän niinku hyvä tai niinku helppo ja hyvä tapa niinku lisääntyä ole, jos niinku ainoa mahdollisuus on tolleen niinku muiden rotujen edustajia kääntää omaksi. Niin se pakkohan nyt joku, eihän ne nyt ole voinut silleen niinku aikojen alusta lähtien. Mikähän tää nyt kilisee, kilkattaa. Niin, että aikojen alusta lähtien on voinut olla se ainoa tapa. Et ehkä siinä on joku tämmönen uskonnollinen puoli. Notes, Moshe ja Shefa. Begin dictation. After years of staring at the SWAT plan, so much of it still remains a mystery. Not that we haven't tried. Still, after what happened, maybe it's best to leave the world alone now. We spent so long on IS striving to learn whatever we can. Okei. Joo. Okei. Sääpä siellä piipille nyt sitten. Ne on periaatteessa alun perin piti, mutta... Niin, se oli vissiin toi joo.
Se vaan jotenkin, mä ajattelin, että se on jotenkin niin, että tosta vielä pitää mennä, mutta kun se triggeröi sen katsiin, niin saman tien. No eipä sillä mitään väliä nyt sinä. Hiipi. Getting acquainted with our new neighbors? Sort of. All this stuff. The Angara sure do have a rich culture and blah, blah, blah. Are you alright? I'm fine. It's nothing. Miksi sä I heilut? visited that cafe the Angara consider a bar. Asked for their hardest stuff. It was weird, which I like, but had almost no punch. Light weights. Whoa. Steady now? That stuff must have a slow absorption rate. Whoops. Oh, writer. It's just... This museum reminds me of being on Haitiana during my indentured service as a student. They even have a whole section on the Remnant. I didn't come to Andromeda to follow in someone else's footsteps. Miksiköhän mulle tuli vaan mieleen, että minkä takia silloin, kun sä oot niinku tavallaan hiprakassa tai humalassa, niin sit sä niinku hikkailet. Koska siis mä en kyllä muista, että mä olisin koskaan kyllä erityisemmin niinku olisi hikattanut silloin, kun on ottanut alkomahoolia, mutta en mä tiedä. Kai sinne jotain, en mä tiedä mihin se perustuu. Saatte kommenttia, jos tietää. It didn't occur to you there'd be indigenous species here? Sentients with a rich history, leading full lives? I guess. Even so, the Angara barely have a foothold. Sure, they live among the ruins, but they haven't seen what we've already seen. You might have a point there. Bet nobody here has ever outrun an ancient vault purification field, huh? Nope. Or spat in that Archon's ugly mug and lived to talk about it? That was nice work, by the way. Thank you. You're right. Not sure why, but ever since I packed up my apartment on the Nexus, something's crawled under my skin. But whatever it is, I promise, I'll get over it lickety-split. Be sure you do. You're a handful, even sober. You can handle me, Ryder, whenever you want. Wow. Think I'll stay in your operation a little while longer. No mitä flirttiä. Ja tässä vähän posket alkaa punottaa. On hold. Okei. Se on siinä. Se oli siinä se juttu tuokio. Joo, mä en tiedä, jotenkin toi on tosi... Niinku tossa taas mun mielestä sit jotenkin toi BB:n modelli vaikutti jotenkin tosi muoviselta. Tai muovailu vahamaiselta. Mut sit taas jossain se on vaikuttanut paljon elävämmältä. Et tuntuu, mä en tiedä mikä tohon sit, et onko se vaan sit, että jotkut skenet on tehty paremmin ja jotkut ei. Jaha, BB oli nopea liikkeessään, sen takia tuli sähköpostia saman tien. Mut joo, se on tosi sääli, koska kumminkin, siis Alien, siis niinkun, no esim. Joku Jaalin modelihan on mun mielestä niinku tosi consistently, mun mielestä tosi hyvän näköinen. Mut sit just niinku siis tuntuu, että siinä on tosi paljon heittoa kyllä niinku monilla. En mä tiedä, onko se sit joku niinku sen alueen valaistus ja kaikki, mitkä siihen nyt sitten vaikuttaakaan, mutta... Ambassador, I trust our people had a smooth transition to Aya. The Angara have been gracious. Everything's going well. Good. Keep me updated. 10 out. I've never lied to a director before. Pathfinder, it's a pleasure. I'm Ambassador Riala, Chief Diplomat for the Initiative on Aya. I was removed from Cryo specifically for this. Quite the wake-up call. I assume you're trained for first contact diplomacy. I'm a social anthropologist with a linguistics background. Close enough for Director Tan. I Sosiaaliantropologia. hear you're to thank for our new ties with Aya. This is our best shot at an alliance. Now we just need to keep our people from wrecking it, no matter how hard they try. Joo, antropologia on periaatteessa sellaista niin kuin kulttuurien tutkimusta ja esim. Niin kuin meillä tai siis niin kuin meidän planeetallamme paljon ne on tehnyt esim. Niin kuin tutkimusta jostain alkuasukkaista tai alkuasukasta heimoista, mitä vielä esim. Edelleenkin tänäkin päivänä me täällä oleskelee eri paikoissa, niin niitä tutkittu ja koetettu sitten vähän havainnoida, että miten sellaisessa ympäristössä, miten se kulttuuri ja ne sosiaaliset jutut on siellä rakennettu. Se on ihan mielenkiintoista juttuja. Varmaan aika hyvin osuu koulutus kyllä tänne, nyt kun on näin. Nyt välttämättä sanoa, että angaralaiset että on varsinaisesti alkuasukasheimoja, mutta
Ihan uusi outo kulttuuri joka tapauksessa. If something's wrong, I need to know. Maybe you can help me fix it. A Solarian botanist named Sorvis Len is here, learning how to improve our crops. He sent an urgent comm, saying a member of the Angaran resistance had threatened him. What happened? I'm not sure. Sorvis is an excellent scientist, but not the best communicator. I'm concerned this could escalate if someone doesn't look into it, but I don't have the staff to spare. I can go settle things. I'm a friendly face for both sides. That would be helpful. With any luck, we can prevent this from getting worse. That's all for now. Okei. Vesa, speak to Jorvis Len. Tää ei oo vissiin täski, joten pitäisikö meidän hoitaa? Se meni kyllä ihan hyvin, että jos me oltais saatu tää kaikki aiejutut tähän ekaan puolituntiseen vedettyä, mutta käydään nyt meidän salarianilaista ystävää nyt vähän jeesimässä, jossa siellä jotain laukoo typeryyksiä, että angaralaiset rupee pian riehumaan. I can't work under these conditions. What does it take to be left alone? Ambassador Riala sent me to check on you. You reported that someone in the Resistance threatened you. Tell me exactly what happened. I didn't know Riala was sending the Pathfinder. I deserve no less, of course. Jäätääkö I hupiukko? was measuring the photonic dispersal from the canopies when some random brute interrupted me. I asked him to move, and he got nasty. Said it was my fault his friend was dead. Ridiculous. Do you know what he meant by that? He ranted nonsense about a vessel and selling slots to outsiders. He got right up in my face and compared me to a cat. He wanted to kill me. I could see it in his eyes. The whole conversation made no sense. I think he was inebriated. Sounds like there's more to this. Don't suppose you caught his name. Didn't ask, didn't want it, didn't need it. When he left, I tagged him with infrared dye from my sample kit. Invisible to the naked eye, but not to a scanner. I'll scan people around the Resistance headquarters, see if I find him. You're supposed to represent our interests on Aya. Go, represent. I have work to do. Okei, mä en kyllä tiedä, haluanko mä auttaa tätä, koska tää vaikuttaa aika ärsyttävältä, mutta ehkä me nyt autetaan. Resistance Headquarters. Niin, tää on kaikki Headquarters, joo. Ja tosta me vissiin nähdään, että mikä on lähempänä. Ja onko se niinku täällä vai onko se täällä? Mielestäni se kyllä voimistuu tänne päin. Juu. Siellähän se on. I detect the infrared dye Sorvis Len used to mark the person who threatened him. That's our man. I know why you're here. What is your problem? The botanist. You want an apology for what I said to him. I only have one side of the story. Tell me yours. It's hard to explain. Try me? Aya isn't big enough to give everyone a home. We each live here a short time and then move on. For someone to come, another must go. The exchanges are chosen at random. We call this arrangement the Vassal. Time of change. It worked well. Until now. The Vassal never accounted for outsiders living on Aya. There's only so much room. When our leaders agreed to make a place for your people here, it came with a cost. My friend won a place on Aya, but he sold that slot so one of you could stay here instead. Sold it how? What did he get? Comforts for his family, resources to improve their home on Haval. He always put others before himself. That's how he died, fighting Ket on Vold. When I found out, I was angry. Said things to your botanist I shouldn't have, but I'd never hurt your people. He thinks you want him dead. Tell him what you just told me, and let's move on. Thought I was clear the first time. Maybe his translator malfunctioned. I'll talk to our ambassador, see if we can minimize our impact on your Vassal. We don't expect things to be easy. Only that you understand, nothing is free for us. Mitäköhän toi Vesa nyt siis niinku käytännössä tarkoitti, koska siis kyllä mä sen tavalla ymmärrän, että jos ei niinku ole tilaa ja resursseja, niin sitten ei ole tilaa ja resursseja. Mutta tavallaan niinku, että jos tänne vaikka niinku rakentaisi jotain lisää asumustiloja tai muita, niin olisiko se sitten ongelma. Mutta joo.
Et mä en tiedä, oliko toi Vesaal nyt enemmän sit jotenkin tommonen heidän niinku johonkin biologiaan liittyvä asia vai kulttuuriin liittyvä asia, Time for Change, vai niinku mikä. Mä itse asiassa tiedä, kuinka pitkään angaralaiset elää yleensä. Welcome back. Any news on what happened to Sorvis Len? Do you know about the Vasal? The Angaran lottery that decides who gets to live on Aya. Niin siis se on legit se lotteri. Okei. Angara are selling their slots to come here so our people can stay in their place. Including a member of the Angaran resistance. He was killed on Vold. Wouldn't have happened if he'd been here. No one told me of this arrangement. Well, we have to do something. If we reward the Angara for their sacrifice, maybe they won't resent our being here. And we can ensure their survivors receive compensation in situations like this. Thank you, Pathfinder. I'll forward your proposal to Director 10 immediately. Mä nyt oikein silleen niinku oikeesti kyllä on ihan varma, että onko toi nyt silleen niinku harvemmin nyt rahakorvaa menetettyjä elämiä tai muutenkin, niin ei se niin. Mä en tiedä, onko se nyt ehkä oikea lähestymistapa, mutta meidän Pathfinderin mielestä oli. Mut joo, jutellaan vielä sille mikä Mexius, Meskus, mikä olikaan, ja lähdetään sitten ajalta Vex. Merikus. I found Kiloa seeds for Eos. Is this enough? It's perfect. I'll make sure Eos gets them. Here, I found the solar amplifier for Vold. They'll be happy to see this. No more power outages. Thank you, Pathfinder. Joo, ei mitään. Mä en tiedä, saiko tosta. Kyllä sit näköjään XP:t. Itse asiassa yllättävän jopa hyvätkin XP:t vois melkein sanoa. Mut joo, semmonen aijakierros pitkästä aikaa. Ihan hyvä vetää tää tähän väliin. Saatiin tosiaan noita Liam ja Bibi juttujakin tehty. Tai edistettyä.